Et gauche 60 épingles, pas corps du mine. Et droite 90, Milon Mini, 50 mètres. Droite 120 moins, long tard sur frein pour atteindre 140 mètres. Gauche 92, vers 80, pas corde. Sur droite 110 plus, Milon Mini ouvre et ferme 110 plus, Milon tard. Et gauche 80, long. Et droite 120 moins, tour fond. Helppo sisästä ehkä. Kuus. Vai lyhytpas helppo sisästä pidä. Ja jarru puolpitkä oikein ehkä. Sisästä älä. Ja jarru lyhytpas plus paha sumppu aukko. Puolpitkä oikein tiukka. Älä sumppuun. Puolpitkä oikein tiukka. Aukee sumppuun. Kierrä oikein koon reuna sumppuun. 72. Puolpitkä oleva pidä. Jatkaa loppussa lyhyt oikein vasen eri 15. Kiintää lyhytpas plus heti oikein eri ehkä. Aukee sisästä pidä. 21. Lyhyt oikein eri sumppuun vasen ahden reuna. 41 yli. Jarru lyhyt vasen sisästä liukas ja aukkopirupit jälkeen äämät sisästä ehkä. Jatkaa. Pisto oikein helppo. 61. Kiiltää pitkälaisen koon kiraa pidä ja pitkä oikein miinus kostee. Pisto. Risteys. 61. Long droite, ferme jusqu'à 130 et frein pour 60 mètres devant clos, gauche 80 épingle tard. Et droitie, 80 mètres. Gauche à fond, sur droitie, 60 mètres. Gauche 130 plus mini en ciel, 130 mètres. Droite à fond, plus 100 mètres. Droite 130 plus très long. Ferme les écorces dans le ciel et 300 mètres. 300 mètres derrière clos. Gauche 60 de plus long. Et gauche 140 moins long fond. 100 mètres. Droite 120 bon mi-cours rasé en ciel. Et gauche à pas corde. Sur ciel, sur droite 100 mètres. Attention, gauche frein, corps du mine pour 50 mètres. Droite 110 plus long mini humide. Musta sumppuun, vasen eri. Aukeava lopussa yli ahde liukas. Huomio, hämää, sata, aja. Ja musta alkus, polvit ja oikein M-kirra, mutta kape heti lyhyt oikein tiukka risteys liukas. Tosi ahdas. Kaks. Muuttaa pitkä oikeeri kaksi osaa, älä. Jatkaa muuttaa sisältä lyhyt vasen oikeeri sumppuun, muuttaa vasen M, älä. Jarru 4. Muuttaa vasen tiukka sisästä. 5. Ehkä oikein tiukka yli, älä. Jarru. Oikein M yli liukas 10, vasen nopee. Risteys. 4. Liukas vasen oikein loipa sisästä, älä. 4. Pikkunyppi polpitkä oikein täys. Ja huomio jäätä pitkälaisen loiva alussa yli jarru 15. Aukko kape oikein eri älä. Sumppuun. 31 yli. Jarru vasen loiva ja oikein koristeys älä ehkä. Stop 3. Bar vasen eri sisässä liukas sumppuun, mutta oikein ko... Mettua tapista rivit. Ja attention piège, gauche grand poste. Pour 50 mètres, stop right glass. Pour droite, j'aime sans plus. Sur gauche à fond. Et droite à fond corde. Sur gauche à fond, sur frein pour 70 mètres. Droite sans plus, mi-long, humide en ciel. Sur long gauche, sur 130 plus. Humide sur frein de suite, humide. Pour ciel sur 5 mètres. Gauche en 10 et droite à corde. Et gauche 6, 60 mètres. Droite sans plus, mi-long. Et long ciel. Sur droite à fond, 100 mètres. Gauche en 30 bombes, court corde, sur frein pour 80 mètres. 350 épingles de tard et 3 humides. Sur gauche 110 humides, sur frein pour 30 mètres. Gauche 80 moins long, corde humide. 50 mètres. 330 courts, fond dévers. 330 courts, fond
stellaire est 150 mètres. J'ai ciel plein pour 50 mètres. 338 plus 1000 ans, ouvre. Et 540 moins sur 13 de suite. Heti jarru kolme. Viilus oikein tiukka risteys. Jarru kolme yli iisi. Aukko lyhyt oikein koopille sumppuun. Ahdas vasen tosihina älä soraa. 7. Häilyvä vasen, lyhyt vasen miinus risteys kiiltää mutaa. Mustaa kolme. Lyhyt oikein eri yli mustaa. 61. Jarru, lyhyt vasen mutaa. 10, pisto oikein hinat risteys mutaa. 21. Lyhyt oikein K, älä. 3. Puolpitkä vasen olevan lopusta kerran nypyltä. Puolpitkä eri. Jatkaa. Lyhyt oikein täys huomio, jarru 3. Muista pitkä vasen täys miinus, lopussa kirraa stop. Kiekkaa pitkä vasen eri, lopussa kirraa tiukka. Heti oikein risteys, jää ura. Kymmenen. Oikein K, älä, jatkaa vasen tiukka, älä. Auki, jarru 4. Mutaa, oikein miinus, sisästä pidä suppuun, oten tiukka. Jatkaa. Oikea loiva sisästä, älä. Huomio 9. Aukko pitkäisen eri. Aukko jarru 10. Yli paljon mutaa puolesta oikein K sisästä. Mässi. 2. Vasen eri. 72. Vasen yli 3. Tämä lyhyt vasen oikea loiva. Lopulta itse asiassa mutaa. 101. Muista leikkaus. Pitkä ryhmä keskenä huomio. 30. Lyhyt oikea vasen eri. Jatkaa hyppy keskenä. Helppo. Jarru. Huomio. Nyppy ja oot alussa oikea. Nyt mutaa oikein älä. Ja vasen täys. Pätsi. 2. Lyhyt oikein täys, nyppy lopussa puolustikulla se potisessa mukaan pidä. Huomio heti nyppy kerran täys. Gauche 80 long tard, sur droite 10 épelles. Et droite à fond, sur trait de suite, pour 50 mètres. Droite en plus, millions tard corde. 60 millions tard corde. Sur gauche 20 épingles. Ouvre et ferme 129. Ferme 113 plus, pas corde à l'arbre. Ferme 90 humide. Et droite 10 épingles humides. 60 mètres. Gauche 10 épingle, vraiment pas corde. 100 mètres. 5. Lyhyt vasen pidä ja pitkä oikein M lopussa kerraa K, mutta älä. 31. Aja lyhyt vasen eri kosteen kirraa yli sumppuun. 100. Lyhyt vasen täysjarru 3 vasen eri kirraa. 5-15 oikein nopee ehkä sumppuun. Vasen tiukka yli. 2. Jarru puolpit vasen K ehkä 10 oikein hidas sisästä mutaa. Huomio 4. Toistan huomio 4. Aukko lopussa vasen plus yli. Aukee puolpitkä jarru. Puolpitkä selppo kirraa yli. Jää ura aja pitkä oikein ristilta. Stop 101. Paara. Tarkka alkaa. Tarkasti. Lopussa lyhyt oikein pidä. Heti aukko kapee puolpitkä sen tiukka oli jäätä. Sur 310 kumpa korde. Sur 200 milon fond. Et gauche droite en ciel vrai pour gauche son long tard merde. En plus long tard merde. Et attention, droite 90 soins, mille en corde. Sur gauche 6, sur droite 10, sur frein pour 40 mètres. Droite 30, épingle pas corde. 50 mètres. Gauche 80, long. Sur droite 90 plus. Sur gauche 110 plus. 70 mètres. Gauche 100, mi-cours. 200, mi-cours. Et gauche à fond. Et gauche à fond, mi-cours. Sur droite, sur attention, gauche avant, ciel, rainage et frein pour 90 mètres, gauche 120 moins tard. Sur droite, 80 mètres, droite 130 plus long tard corde. 70 mètres, attention, gauche 155, ferme 120 moins des verres. 41 vasemmalle, piilosta lopussa pitkä vasen plus.
piilosta, lopussa pitkäsen plus, heti aukee, oikealle 81 alas. Lyhyt vasen suppuun, mutta oikein helppo, ahne panssari. Liukas jarro 4, lyhyt vasen tiukka, liukas. Liukas jarro 4, lyhyt vasen tiukka, liukas jarro 31, oikein hidas. 3. Lyhyt vasen plus, pidä sumppuun, puolimitkä oikein koo, liukas, pidä panssari, 10 vasen miinus, ehkä. Huomio jarro 4. Lyhyt vasen plus, mutaa sumppu oikein, hidas, servo aukeen. 4. Liukas, lyhyt vasen tiukka sisältä, pidä sumppu, jarro 10 vasen, tosi hidas. Jarro 15. Liikaa puolimitkä vasen koo sisästä. Attention, droite 110 longtard, ferme Brilly, vrai bout pour 20 mètres, gauche 60 plus, 70 mètres, gauche 90 long, 80 mètres, droite 50 long, étroit venant pas corde, glisse, 70 mètres, gauche 90, plus longtard. Sur droitier, double attention. Gauche en même plus court, ouvre frein en ciel pour 42 mètres. Droite 60, épingle, pas court de glisse. 50 mètres. Gauche 60, tard, épingle, étroit. Et droite 90, ce corps. Pitkä vasen miinus, kierre reuna, 15. Pitkä oikein tiukka mutaa, kaksi osaa ahne. Ja aukko vasen nopea älä. 3 yli, aukko. Ahdas, lyhyt vasen koriste, liukas. 10 lyhyt oikein koo, mutta ahne, älä, 4. Lopussa vasen tiukka, 7. Kapea, lyhyt oikein eri yli, hyppää, älä, jarru 7. Kierrä lopussa oikein koristeys, jyviä. Jatkaa. Lyhyt vasen täyt pikkusumppuun. Muista, aukko 8. Aukko menee nypyltä pitkä oikein helppo 2 osaa, alas 3. Lyhyt vasen oikein kirra 15, alussa oikein eri 7. 4, pourquoi je veux mon court mini-tape? Je vois son plan tout tard, 130 mètres, gauche 60 épingles. Sur droitier, 100 mètres, attention. Gauche 140 pour million par corde. Pour droite, 140 courgettes. 150 mètres, attention. Gauche 158, frein, pour droite 140 moins 1000 cordes. Sur gauche frein pour 50 mètres, gauche 120 pour 1000 tard. Sur droite 120 jette. Sur gauche on court frein pour 50 mètres, droite 80 plus long. 50 mètres. Eri yli jarro 2, puolimitkä oikein, nopea oikein. Keskiöpäätetty 3 maaliin. C'est pourri derrière. C'est pourri à compter. Hein. On va la payer cette position sur la route. Combien nous 12, 2. 13, 12. 06, 2000, 04, 00, 22, 12, 3.